tiedä sopiiko tän solmi jotain paidan kanssa. Miten takki, onks tää liian pieni, pitäisikö mun vielä miettiä mitä mä laitan. Se tyttö on täällä minä hetkenä hyvänsä. Mä sanoin 7, kello on jo 5 yli vielä. Ehdin niin mun roimaan eteen sen. Pitäisköhän laittaa joku levy soimaan jotain mikä sopis tunnelmaan. Vaikka bossa novaa, no se taitaa olla vähän liian läpinäkyvää. Että kynttilät ei nyt ainakin voi syttää. Viini jää hyvään, olohuone verhon kiinni, valot keittiöön. Makuhuoneeseenkin yhden paukun tarvitsisi, mutta en tahdo, että henki haisee viinalta. Mitähän mä sanon sille, jotain älykästä pitäis keksiä, mutta ei mitään liian enäkästä. Oisko hyvä ensin istua hetki keittiössä, jutella ja antaa tilanteen asettua, avata viini. Soittaa vaikka vähän kitaraa, jotain pientä romanttista ilman itse tehostusta mä sen teen. Mitähän se tykkää tosta salaatista, juustot, olivit, ne kyllä säilyy, ne voi syödä myöhemminkin. Entä suolakeksit, onko niitä lisää, entä juustomaksuja? Pitäisköhän sittenkin laittaa joku toinen paita, en mä tiedä, tää on hyvä seisoneet etsissä. Potkin lenkkikengät kaappiin, mutta mitä tekee tennisukat kirjahyllyssä? En tiedä sopiiko tän solmi jotain paidan kanssa. Miten takki, onks tää liian pieni, pitäisikö mun vielä miettiä mitä mä laitan. Se tyttö on täällä minä hetkenä hyvänsä. Mä sanoin 7, kello on jo 5 yli vielä. Ehdin niin mun roimaan eteen sen. Pitäisköhän laittaa joku levy soimaan jotain mikä sopis tunnelmaan. Vaikka bossa novaa, no se taitaa